Tulipas. Mitenköhän tän nyt toteuttaisi? Laitetaanko tää johku tohon? Mahtuiskohan se? Mahtuiskohan toi tohon? Ettei se mene tästä läpi. Vittu, se menee tästä läpi. Tää holina käy. No. Olkoon siinä. Se on vähän ikävä nyt, kun se on siinä tolleen. Olkoon nyt väliaikaisesti siinä. Kyllä kai se siinä säilyy. Mitäs mä nyt saisin? Onneksi sieltä lähti vaan toi vitun näyttö irti. Ei haittaa meitä. Unohdin, että vittu meillä ei ole upsattu. Tuota. Mitä sitten? Nyt meillä on tässä sähköä. Tässä näin. Sekin tulee jossain kohtaa paremmin. Mutta täytyyhän meillä studiossa olla limitteri. Onks tää muuten limitteri? On täällä. On. Joo. Ei ku vittu, ei oo. Saatana. Mikäs tää on, saatana? No mutta mä meinasin, että tohon tulee se hylly. Tähän näin. Mä nyt oon laittanut tohon yhden. Niin tähän tulisi sellaista teknistä tavaraa. Tähän näin. Ja otetaan toi tonne nyt kuitenkin. Tätä voidaan sieltä etsiä jossain kohtaa, kun tarvitsisi. Mä yritin etsiä skarttijohtoa. Löysin mä skarttijohon, joo, mutta tällaisen kauheen. Tää on ihan älyttömän mittaa. Kattokaa nyt paikka saada. Pysyisikö toi tossa? Kattokaa miten pitkä skarttijohto. Tää on ihan älytön. Mut tää nyt tietysti mahdollistaa sen, että mutta väliaikaisesti mä nyt laitan tän kyllä tänne kiinni. Ei siitä pääse yli eikä ympäri, se on nyt vaan se on vaan nyt sit laitettava siihen. Eipähän nyt sit kuitenkaan niin tota ei tässä nyt niin kauheita ongelmia tuu. Kumpihan täällä on nyt tietokone, eikä kun tää viton toi on toi. Sit mun haitos toikin. Sit mun pitäis toi mä kannoin tämmösen, mä pesin tän äsken tuolla saatana. Pesin sen äsken. Nyt se hävis se sit sen vitun pää jonnekin. Mistä se muuten nyt yleensä? Siis tossahan ois ollut lattialla skartti. No, en mä sitä enää kyllä tonne laita. Se on tossa. Olkoon nyt hetken aikaa siellä. Vittu kun täällä ei näe. Tää on muuten yksi paskimpia. Tää on tietysti paskimpia liittimiä tää vitun skartti. Paskempaa liitintä en tiedä. Siis niin kauheeta paskaa on tuo skartti, että sit ei ihmiset edes ymmärrä, mitä paskaa teille kulkaa myydään. Eikö se ole muuten mielenkiintoista, että meillä on taas lamppu hukas? Missä se on se yksi porakone, missä oli se valo? Tossa on valo. Katsotaan, jos mä tällä valolla löytäisin oikean reijän täällä. Tossahan se nyt on oikea virallinen. Täälläkin on muuten kaksi reikää. Kumpaakohan se nyt tyrkkää? Se ei kakkoseen vai? No sama se on. Lyödään tuohon alempaan. Tunnetaanko me se, että se jysähtää tuonne. Noin. Nyt se jysähti. Sitten meillä on tuossa antennin johto. Koska mä haluan kuitenkin tänne jonkunnäköisen vitun televisioon ja toimimaan. Missä meillä on antennin johto? No, tunneli jossain. Onko se nyt sit paska? Missäköhän se nyt menee? Onko se tossa?
oo. Vittu mä en tajun näitä välillä näitä TV-suunnittelijoita, kun ne on... Kumpikohan toi nyt vittu ihan oikeesti taas? Älkää ihmiset tulko vanhoja, te ette näe nimittäin mitään. Tossa se on. Ja siihen kuuluu saada. Ja just nimenomaan oikein päätä mä sinne yritin työntää. Kun ei vaan näe täällä. Menikö se sinne? Menikö sinne, saatana? Sitten vaan tosta toikin tonnekin. Ei vittu, kyllä oikeesti mä en kyllä ymmärrä perkele tällaista. Miksi näitä pitää suunnitella sille, että jos meillä on vaakamallin laite, niin eikö se voisi oikeasti tota... Eikö se voisi ihan oikeasti... Juna menee. Sitten toi pitää laittaa jonnekin talteen tasoa. Tällainen muro hyväksytty näytön ohjaaja. Näitä vaan lisää jostain. Vittu, mähän en saa tätä muuten käymään itselleni. Mä en saa tästä video-audiosignaalia ulos. Mutta saamme tosta, saamme tän jonnekin käyttöön. Joo, hyvä näyttisi joka tapauksessa. Tätä sit aletaan testaamaan.